Huomenta. Tässä on mun aamupala. Pari omenaa ja pari appelsiinia. Okei, nyt on heinäkuun 6. päivä. Perjantai. Viikon päästä olisi ylläspallas hetta. Aika pahalta näyttää. Mä en oo nyt juurikaan, olisiko siitä nyt 3 viikkoa, kun mä en oo juurikaan pystynyt juokseen. Ja eilen mä kävin kokeilemaan sitä tuolla jättärillä. Ylämäkeen pystyy ihan ok mennä. Mut sitten tasaiset ja alamäät, niin ei juurikaan pysty juoksemaan. Tai pystyy juokseen, mut se on kivuliasta. Tuntuu polves ikävältä. Ja jos ei tästä nyt... Tai pitää vaan yrittää toivoa, että joku ihme parantuminen tässä tapahtuisi, että sit pystyisi juosta viikon päästä tuolla Pallaksella. Aika heikot näyttää. Mä oon nyt tässä kävelemässä tuohon magneettikuvaukseen menossa. Ja toivotaan nyt, että siellä ei ole mikään tosi pahasti paskana, mutta siitä nyt ainakin saa selvyyttä, että mitä siellä on. Mä kävin tänä aamulla tuolla ortopedin vastaanotolla ja se vähän sitä väänteli ja käänteli ja sanoi, että tuossa sivusiteessä on jotain häikkää ja sitten voi olla, että kierukassakin on jotain pientä vaurioa, että mut kohtahan se, tai en tiedä, kohta menen tuohon magneettiin, niin katsotaan sitten sen jälkeen, että mikä on tuomio. Time's ahead of us. The past behind us, it will not find us. We got sky and clouds above us. The crown beneath us, but oceans between you and me. Shall I cross the sea, or will you come to me? I never meant to drive you away. It did feel so right to say, please stay with me forever. And we'll climb this mountain together. Although our dreams may collide, and we'll walk in different directions, we always get to the point where you say, we both say, this night we belong together. As for tonight, we belong together. We both know since the first day we can never meet at halfway, 'cause it is proven and shown. Oceans between us, we both will sink like stones. Time is so ahead of us. Jees, tässä on mun päivällinen. Pari kiloa bataattia ja sitten vähän parsakaalia, mitä oli jäänyt tuonne jääkaappiin. Joo, mä kävin tosiaan siellä ortopedin vastaanotolla tänä aamuna ja sitten tosi iltapäivällä siellä magneettikuvissa. Ja mä en nähnyt niitä kuvia siellä,
Mä antoin mulle messiin tämmösen CD-levyn, missä ne kuvat on. Sitten mä tajusin, että ei mulla ole täällä himas mitään CD-soitinta eikä kannettavassakaan mulla on mitään semmoista mestaa, mihin tämän CD pystyy laittaa siihen. Sitten mä kävin kirjastossa. Siellä oli joku kone, mihin sen pystyy laittaa, mutta sitten se ei jotenkin skulannut ollenkaan siinä. Ja no, joutuu sitten olemaan vähän epätietoisuudessa vielä tässä pari päivää ennen kuin sitten maanantaina se ortopedi soittaa mulle näistä tuloksista. Ja sitten saa tietää, mikä on tuomio. Mutta se testaili kyllä siinä ortopedin vastaanotolla, ei tuota polvea. Että ei siellä mitään niinku pahemmin pitäisi olla rikki, mutta sanoi, että tuossa sisäsiteessä ja sitten kierukassa voi olla jotain häikkää. Eli no joo, vielä saa olla vähän epätietoisuudessa, mutta mä en ole vielä ihan, jos se polvi nyt on ihan kondiksessa ja sitten jos se on kivuton, niin sitten juoksen vielä. Sitten on vielä mahdollisuus juosta viikon päästä tuolla pallaksella, mutta aika pienet mahdollisuudet on tällä hetkellä kyllä, joka harmittaa. Mutta niitä kisoja tulee kyllä vielä. Kisoja tulee, uusia. Ei ole maailmanloppu se. Mutta eikä siinä. Saako olla päivä paketissa ja me nähdään taas seuraavalla videolla. Moro!